Jaha, tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa käsittelen viikoittain yhden teidän valitsemanne aiheen ja jo toista viikkoa putkeen äänestitte, että minä saan päättää aiheen. Hoho, valitsinkin teille oikein kunnon mindfuckin, simulaatioteoria. Se on teoria siitä, että sinä, minä ja kaikki mitä olet koskaan nähnyt onkin vain jonkin kehittyneemmän elämänmuodon luomaa simulaatiota. Ai siis Jumalan luomaa vai? No ei. Esimerkki tällaisesta luojasta voisi olla vaikka ihan me ihmiset. Ajatelkaapa vaikka vuotta 1972, jolloin ilmestyi videopeli Pong. Siis se, missä pallo pomppii kahden levyn välillä. Ja sitten ajatelkaa tämän hetken uusimpia pelejä. Sitä kuinka uskomattomia luomuksia ne on. Pongista on kulunut alle 50 vuotta ja nykyään meillä on esimerkiksi GTA ja Horizon, jossa voimme ohjailla hahmoa tajuttaman kokoisessa maailmassa. Miettikääpä mitä on 5000 vuoden päästä. Millainen peli olisi Sims 5000 vuoden päästä? Tietokoneteknologiassa on se hieno juttu, että sen kehitys ei ole lineaarista, vaan eksponentiaalista. Kehitys siis vain kiihtyy ja tämä kehitys on vääjäämätöntä. On siis lähes itsestään selvää, että jossain kohtaa pystymme kehittämään niin tehokkaan pelimyllyn, että se pystyy simuloimaan ihmiselämää. Mikäli näin on, mistä voit tietää, ettei juuri sinua ole simuloitu? Siis Aleksi, hei, onko tää nyt ihan vakavissaan otettava juttu? No, jonnejenkin pitäisi tietää, kuka on Neil deGrasse Tyson ja hänen mukaan chanssit sille, että me eletään simulaatiossa on 50-50. Siis mitä? 50-50? Vaikka ajatuksia meidän todellisuutemme aitoudesta on ollut luultavasti niin kauan kuin ihmisiäkin, tuli simulaatioteoria pinnalle vasta vuonna 2003, kun Oxfordin professori Nick Bostrom päräytti pihalle kuuluisan kirjoituksensa Are you living in a computer simulation? Kirjoituksessaan Nick esittää 3 mahdollisuutta, joista yhden on pakko olla totta. 1. Kuolemme sukupuuttoon ennen kuin teknologia kehittyy niin pitkälle, että voisimme kunnolla simuloida ihmiselämää. 2. Saavutamme simulaatioon vaadittavan teknologian, mutta emme jostain syystä halua luoda sitä simulaatiota. Ja sit vielä 3. Me elämme simulaatiossa. Vaikka sitä miten päin kääntäisi, niin jonkun noista 3 on pakko olla totta. 1 nyt on aika simppeliä. 2. syynä simulaation tekemättömyydelle voisi olla esimerkiksi ihan eettiset syyt. Maailmassa on paljon kärsimystä ja tuskaa, niin miksi luoda jotain sellaista ehdoin tahdoin? 3 jää kuitenkin mietityttämään. Eikö me sitten voitaisi olla se alkuperäinen todellisuus? No, nyt mennäänkin diipeille leveleille. Laittakaa siis turvavyöt kiinni. Simulaation aika ei ole mitenkään sidottu todellisuuden aikaan. Vaikka maailmankaikkeus onkin ollut täällä miljardeja vuosia, voi se olla siellä alkuperäisessä todellisuudessa vain sekunteja. Eli siis miljardit vuodet on saatettu simuloida ihan sekunneissa. Tai siis ei meidän sekunneissa, vaan sen, joka sen simulaation on tehnyt. Okei, eli minä luon simulaation maailmankaikkeudesta. Siinä simulaatiossa ihmiskunta keksii luoda simulaation maailmankaikkeudesta. No siinä heidän luomassa simulaatiossaan joku taas keksii luoda simulaation ja niin edelleen. Minulle täällä todellisuudessa elävälle tämä simulaatio on saattanut kestää vain jokuisen sekunnin, vaikka simulaatioiden määrä on jo käytännössä rajaton. Eli rajaton määrä simulaatioita. Kuinka todennäköisenä pidät sitä, että olisit päätynyt juuri siihen aitoon ja alkuperäiseen? Niin. Jopa mun henkilökohtainen Jeesukseni Elon Musk sanoi, että todennäköisyydet meidän aitoudelle on vain 1 miljardeista. Jos simulaatioita siis on, niin me luultavasti olemme osa sellaista. Voitaisko me jotenkin sitten tietää, että meidän todellisuus ei olekaan todellisuutta? No, ei. Esimerkkinä ajatelkaapa tyyppi, joka on koko elämänsä istunut luolassa selkäpäin oviaukkoa, ja ainoat asiat, mitä hän on nähnyt, on eteensä heijastuvat varjot. Tälle henkilölle nuo varjot ovat ainoa todellisuus. Sama juttu meille,
Tää on ainoa, mitä me olemme koskaan kokeneet, ja siksi se on meille todellista. Pistää kyllä miettimään. Sitten herää kysymys. Miksi ylipäätään joku ylempi elämänmuoto olisi tehnyt tällaisen simulaation? Mahdollisuuksia on niin paljon kuin mielikuvitusta riittää. On ihan mahdotonta tietää aitoa motiivia, mutta yksi saattaisi olla tutkimus siitä, millaisilla olosuhteilla saadaan syntymään elämää. Toisena mahiksena esittäisin, että tulevaisuuden ihmiset haluavat tarkastella historiaansa ja näin ollen loivat täysin samanlaiset olosuhteet kuin heidän esi-isillään. Eli meillä oli. Toki voi olla, että meillä ei ole edes mitään merkitystä simun oikean tarkoituksen kannalta. Pitää kuitenkin muistaa, kuinka säälittävä hiukkanen koko maapallomme on universaalilla tasolla. Eli simun luoja ei välttämättä edes tiedä meidän olemassaolostamme. Ihan tällainen oma pohdintani täytyy kyllä heittää. Jos mä luon simulaation, niin mähän luon sen tämän todellisuuden perusteella. Uskon, että jotain jää väkisinkin luomatta, siis jotain pientä ja käytännössä merkityksetöntä. No mut siinä mun luomassa simulaatiossa sitten joku luo sen oman simulaationsa sen todellisuuden pohjalta, missä se on. Ja näin ollen taas jättää jotain pientä pois. Sit kun tää homma kertautuu ja kertautuu, niin mitä jää jäljelle? Joo. Tää koko homma on jo pienelle ihmiselle ja mun kaltaiselle puolijumalallekin vaikeeta ymmärtää. Mietin hetken, että kenen sanaan tässä saakelin simulaatiossa voi enää edes luottaa, ja sitten tajusin, mitä mun pitää tehdä. Mä soitin Esko Valtaojalle. Numeroon en juuri nyt saada yhteyttä. No, me ollaan tässä minuutin etuajassa, että... Numeroon en juuri nyt saada yhteyttä. Jaa. No niin, terve! Terve, terve, joo. Mulla oli tässä puhelin pois päältä, mä oon täällä ulkomailla ja vasta niin kun aletaan nousemaan ylös, niin... Jaha, selvä, selvä. No ei mitään, hoidetaan äkkiä pois alta, eli ei mulla ollut teillä kuin vaan yksi kysymys, eli Esko Valtaoja, eletäänkö me simulaatiossa? Tää on semmonen ajatus, joka lähti tuolta filosofista ja fundeeraista ja aika lailla sitä aina välillä pulkahtaa esiin. Veikkaan, että vastaus on ei. Sehän lähtee siitä, että ajatellaan, että jossakin on niin fiksuja ovetta, että ne osaa tehdä tietokonepelejä, jossa sitten ne siellä liikkuvat henkilöt ajatteleekin, ja me oltaan sitten niitä tietokonepelin siellä näyttelijöitä, osallistujia. Mutta se on vähän semmoinen hassu ajatus, kun ei sitä voi oikein mitenkään järkevästi todistaa oikeaksi eikä vääräksi. Eli se on vähän sama kuin sanoa, että me ollaankin unessa koko ajan ja vasta kuollessamme herätään, tai että me ollaan Jumalan unta, että... Mä ajattelen, että se on enemmänkin tämmönen skifihörhöilyajatus, kun oikein vakavasti otettava homma. No hoho! Esko meinaa, että ei olla. Mut mulla itsellä olisi vähän semmonen fiilis, että ehkä voitais jopa ollakin. En mä enää tiedä, mitä tästä pitäis ajatella. Mut jos jotakuta jää nyt tällaiset jutut ahdistamaan, niin voin hiukan kevittää tuskaa kysymällä. Vaikka olisimme simulaatiossa, niin mitä väliä sillä olisi? Mikä elämässäsi muuttuisi, vaikka nyt aukottomasti todistaisin sinun olevan vain osa erittäin monimutkaista koodia? Niinpä, ei mikään. Tätä hommaa kannattaa siis kohdella lähinnä ajatusleikkinä. Ainoa, mitä tässä nyt voi enää toivoa, on se, ettei jumalolento kompastu tietokoneensa johtoihin unplugaten koko meidän olemassaolomme. Yes, siinä oli simulaatioteoriasta täältä. Aleksin omasta todellisuudesta ja täällä todellisuudessa suosittelen, että kannattaa tilata tää kanava tai tulen teidän uniinne. Kyllä. Ja muistakaa äänestää sitä ensi viikon aihetta siellä kommenttiboksissa ja jätetään ne lapsenmurhaamisaiheet välistä. Kiitos. Nähdään pupuset ensi viikolla. Jes, mikäli maailman paras sisältö kiinnostaa, niin heitäpä se tilausnappi pohjaan ja käy tsekkaamassa kuvauksesta meidän somet.